Huheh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 uh
Niin me ollaan nyt täällä. Menin lahjakkaasti tonne yläkertaan ja siellähän tuli yllätys. Kupo, wait. Mä mietin hetken jo, että onko mulla taas napit nuri. Kupo. Kupo. Take this, Kupo. Received hall bell. Give me Kupo nuts again. Okei, okay, Kupo. I'm Kupo for Kupo nuts. I like your Kupo nuts. Ei vittu, tästä se taas lähtee. Tonne ei kannattanut mennä, vaan tänne piti mennä. Ring the bell. Ja mä menin vielä 2 kertaa sinne yläkertaan oikein varmistaakseni, että mä vaan nyt missannut mitään. Sekin vielä. Hetkone. Toi muuten taida näkyä toi. Moi, nyt. Jeesus. Tu saa taas vähän editoida. Are you alright? Preyo. Please be careful. Eikö se on kuolemassa? Master Jigglewi has gone mad. He's been controlled by some strange clowns. Niin kun saa jostain näkymättöpöstä puukosta yhtäkkiä se. It's me. I'm dying. No niin. Bossi. Tää menee lilläskiksi. Nyt jännittää. Tää on vielä hyvä, kun menee sitten vielä livenä läskiksi oikein. Alright. Mä rupes sulta mitään stiilaille. Päälle vaan. Ei niin, vittu, mä unusin tos hiilata! Pitää lyödä itteensä. Hei! T-pädi ei tee mitään! Ei vitulla käteen! Toimi nyt! Reagoi! Nyt se toimii! Jesus Christ! Nyt sä et tee sitä, mitä mä haluan. Tää lähti taas niin laajakkaasti. Nyt sitä pottua. Vittu, kun nää kuolee jostain yhdestä osumasta. Muistaakseni siellä Let's Playn aikana pohdin sitä, että varmaan pitäisi sitä geeriäkin muuttaa, mutta tässä vaiheessa se onkin hyvä. Älä kuole, please. Ai se veti tuon. Sä saat heittää se ekoscreenistä kyllä itte, Vivi. Oho. Ani, onko muuta äänitasot kunnossa? Koippa ne on. Saat Freya nyt olla semmonen dedikoitu potuheittäjä. Mä sillä oli täydet hopet. Vittu. Vittu idiootti. Taas se hävis kuin piaru Sahara. Potuta itses. Ah, niin jo, sen takia mä en tietenkään pysty kuulua toi vittu silence. Taas niinku ihan kuutamalla. Saa kyllä tuon Freyjakin. Mitä? Monta se niitä heittää niitä potioneita?
niin, nyt on vähän parempi kunto. Tää hakkaat. Tolle toi. Oi Venäjä. Mikähän tolle tuli? Älä tee tätä. Eiku ihan sille tuli. Kuinka niinku voi olla pihalla? Ja taas se heitti putin. En mä kyllä mielestäni laittanut sille sitä heittää. Nyt oli vähän paha. Noni. Mä tosiaan muistaakseni tossa omassa ja Let's Playssäni onnistuin kuoleen tolle kerran. No, meni se sentään toisella kertaa. Mä olin vähän liian aggressiivinen. Itse asiassa voisi pitää pienen vessatauon tässä välissä. Niin, kyllä mentiin nyt johonkin ja nyt jatketaan taas. What happened to Master Kisama luke? Mä panen... Miksei tää taas respondaa? Noniin. We must hurry. His message is in danger. Ah, niin taas ollaan suihkussa. Nyt oltiin uimahallin suihkussa. Jaha. Tällä kiertalaistainer. Mikä tuossa lukee? Grand Citadel Southgate. Mä oon unohtanut tämän äänen ihan. Kyllä semmonen jätesäkki taas. Hold it right there. What's the purpose of your visit? I had the focus for you. We need to fix the Southgate. I brought my belongings to so that I might live and work here. That's great. They've been working on the gate non-stop since the accident, but it's still broken. I need to check your back. Rules and regulations, you know. Eiköhän sehän se däkkeri oo. Will you step back? There, that's good. Sorry, just doing our job. So, where are you from? Boss, I'm a student. The police are searching for a girl and a middle-aged man. Did you see a pair like that on your way here? This knot is really tight. The girl supposedly looks exactly like Princess Garnet, the most beautiful princess ever to grace Alexandria's castle. Itikkakin pyörii suoraan namaneessa. Cut it now. But you know how Queen Prawn looks. It's hard to believe that she'd have such a beautiful daughter. Tätä onnistuu taas niin hyvin. What is this? What is this? What is that? What are those rotten things? Are they poison? Rotten? I'm not carrying anything that's rotten. I'm not carrying anything that's rotten. Oh, it's your feast. Least favorite food. The Lindblom delicacy. Kysolla pickles. I can't believe how many you brought with you. They are my favorites. I couldn't start with my day without them. Yes, sir. People who like them all say that. You can go now. Thank you. Ja matka jatkuu. Good day. Good day, sir.
We are inside the gate, princess. You've done it again. I must find spots where I won't be seen. That alley looks acceptable. But the girl and I'm in the way. Onpa ne tiellä tosi paljon. Näköhän mä tonne ylös. I can't climb like this. Sorry, I declared bankruptcy and sold my shop. Aika tämmönen hyvä continuity tästä niinku streamista, että pelattiin semmoista tinkimispeliä, jossa kaupataan ja sit täällä on tämmönen samanlainen kaveri. It was called Altair. We sold magic items. It's just a regular shop now. No niinpä vähän meillekin kävi. This gate breaks down a lot, because the hinges don't fit very well. This road leads to the bottom of the mist. No one uses it. There's no need to fix it really. So I just polished up the gate and make it look all nice. That takes care of it for a couple of months. Tää on vähän sama kuin mä ylläpidän mun konetta. Häh? No, miks mä tappasin sitä? I'm stirred with him for the sake of the pieces. Niin, vähän sama juttu mullakin, että koneen ylläpitäminen pyyhkii vaan pöllyt sitä koneen, tai sen niinku kotelon päältä. Things are strange around here. There are rumors of ghosts. How did Southgate get destroyed anyway? Jaa. Let's see. I need two of model hashtag 3. Oh, you brought your things with you. Are you here to work? Indeed. Welcome. I'm also new here. We've been working here for 5 months as the chief engineer of Borden Gate. But he's the only one working for under me. Huh? I'll be going back to the castle next month when my contract expires. I'll be joining a team of engineers who are developing a new engine that runs without mist. The world outside the mist continent is uncharted territory, but there's no need to worry about our safety if we can explore it on an airship. Princess Chit is an advocate of technological advancements. Puttu mitä sanoja. Oh sorry, I've talked your ear off. No, kyllä tässä korvat putos. There's something I must tell you. I didn't something tell you. The gate to the bottom of the mist has been left broken. Did he think he could get away with that? Excuse me. Now just need to get rid of that girl. Aika mammalta se kyllä näyttää mun mielestä. I can't believe he went out of business. Niin toi. I didn't know because I was on the other side of the mountain. Konsoloi häntä. No ilmeisesti pitää. But good is to bemoan what has been already happened. What I meant to say was that now that we are here, there must be things we can do to help the ones we love. You're right. I gotta encourage him. No niin, nyt päästä. Thanks. Tee hanks. The coast is clear. Clear. Hey, hold on. Dun, dun, dun. Rules and regulations, you know. Would you come over here? Tuu taas jotain sääntöjä. Ah, mun pitää liikkuakin. Stop right there, criminal scum. Don't make a move until I tell you. Now turn towards me slowly. Mä oon edelleen... oon jo. Don't make me a false move. Pyh. Mä olin niinku pikkasen vinossa. You need a gate pass to reach the Southgate summit. I'm leaving it right here.
pick it up after I leave. Might come closer, but you're carrying those stinky pickles. Pickles. See, I'm leaving it right here. Niin, gate pass. Nyt mennään. No. Noniin. Vielä vähän, kun katsotaan, ettei kukaan kato. Katsotaan, ettei kukaan kato. This world insists. If all were so easy, why none would suffer in this world? Steiner, is it okay for me to come out? Yes. Thank you. I will come out now. Please keep an eye out. Tuo sanaa sekoilla. Nyt jonkun Jimmy sen raslet ruslatti. Oh, finally! Some fresh air. What a horrible smell. It gave me a terrible headache. Maybe like it changed while he's on lookout. Huh? Let's see. Continue looking. You can turn around, narrow Steiner. Possess Steiner. Yes. Oh, yes, Miss Dagger. You have to call me a Dagger until we reach Treno. Don't salute me either. Yes, yes, until we reach Treno and I find a way back to the castle, I will be careful. Okay, let's go. Jaahas, wow. That cable car will take us to the summit. Olen ratsulla lähetään sinne. You're almost there, Steiner. Alexander is just beyond the summit, right? I managed it without Jidan's help. You never needed him to be with Princess. Yeah. Come and get your goodies, guy. Mä katson sitä loppu. Welcome, welcome. Mä että se nyt puuttuu jo ehkä... No ehkä noin paljon ehkä. Ehkä... Itse asiassa otetaan ihan roimasti. Tommonen. Tasa 50. Tähän muutama on välissä. No ei kai muuta tarvi. Lähetään menee. Niin mä feikkaan, että mun ei ehkä kannata mennä sinne. Alas, kun siellä on se loota. Hetkinen, nyt mä missasin tuon teksti. No vittu, se nyt lukee jotain eri juttua. Antaa olla. No sieltä tuli. Eikö sieltä tullut sitten heti potioni? Savetetaan tähän. Heitetään savet. Samaan paikkaan vaan. Tonne ei pääse, tonne ei pääse. Pääsis puska eessä. Joo, tonne emme pääse enää. Mennään sitten eteenpäin. Will you be boarding Bergmea? Board. May I see your gate pass? Okei. Okay. Yup, that's the one. We can depart right away, if you want. Depart. Alright then. Please go inside. We'll be departing shortly. Missä se Steiner on? Se on... Dackerin sisällä. Nyt se tuli ulos. Tämä on tämmönen... kiusallinen tilanne. Car's empty, as you can see. Sit wherever you want. Onpa tilaa istua. Where would you like to sit? On top of you. Ei kun... Mihkä vittu? Ah, no tässä. Ah, tänne vielä. No niin siinä. Let's sit here. Please wait while I prepare for departure.
puito omia, kukaan nää. Wait, wait for me. Made it. Thank you for your kind words earlier. No, thank you. Hmm? No departing. Nice. I feel more relaxed now. That is understandable. Our journey from Linton was very tough, though, but it was your white magic that helped me through the battles against all those monsters. The fortitude that got us past the obnoxious Moogles in Chocobo's forest. And finally, your idea to use Guzzle Pickles to cast past the Southgate guards. I'm truly impressed by your intelligence and courage, Princess. Tyner, you can't call me that. My apologies, I'm just not used to. It's okay, I made lots of mistakes when Zidane taught me how to talk like this. That peasant had no manners whatsoever. Although he did have some wit from Pumpkin, but tätä ei lopu koska. The way he spoke to you was simply unacceptable. I say good riddance. Kuka suu taivu enää. Hey. Can you stand up? Don't worry about me. Please protect poor me. He attack. But most importantly, he protect. I will protect poor Metsia. You have my word. Ai, ja meidän nelikko jatkaa matkaa. Eikö oliko niitä kolme? No kuitenkin. Ja nyt ollaan taas täällä. Tehdään ihan... Ei kun meillä onkin täydet jo. Nyt ollaan taas täällä. Että mulla ei mitään hajua, että mihin pitäisi mennä. Tähän tää sama. No, tapellaan ensin. Jaha. Eli 20 blazit. On kyllä jännä jeti. Lepää rauhassa. Mikähän tää paikka on? Kymysysmerkki. Onks me oltu täällä aikaisemmin? That's... I know what that is. The smell of fire and blood. There must have been a huge battle on the other side of that gate. Hmm. I don't think the war is going to end here. We're too well prepared. Hurry, Permits is just headed. Ensi otetaan noin loodat. Aapoti on. Tentti.